ja... No se on Mulkvist täältä työvoimatoimistosta, terve. Joo, hei. Kuuleppako, mulla on nyt tässä vähän tilannetta päällä. Kuule, kyllä pitkäaikaistyöttömällä löytyy sen verran aikaa. Nyt kuule pätki pahasti. Pätkii, mutta tässä olisi Julli nimenomaan pätkätyötä nyt. Hei, akku loppu. Tavoittelemanne henkilöön ei juuri nyt saada yhteyttä. Hemppaki täällä. Pukkaako lunssaa? No joo, ja määrättiin lepoa ja käskettiin juo paljon. Onkaan mulla ollut joku hoitovirhe. Viimeksi lääkäri käski lisätä liikuntaa ja vähentää juomista. Seuraava. Mieta ja nolla seuraava. Kuuleppako mulla vähän huippaa? Huikkaa on ilmiselvästi otettu. Eikäkö? Heikottaa ja päätä pakottaa. Itse aiheutettu olotila. Komi, että oiskaan se ankiina. Hajusta päätellen kampiina. Jos siet rokulia anna, voisi kuten Pirturesähtin kirjoittaa. Vesi on paras lääke tuohon vaivaan. Tai ota sitten sieltä omasta pullosta. Taijat siekellä semmonen valeviraan hyväksymä valelääkäri. Pikemminkin meillä taitaa olla tyypillinen valepotilas. Tai sitten luulosairas. Voisin mä siitä soittaa poliisille, hä? Onkaan se isokin rikos, jos valelääkäri määrää luulosairaalle lumelääkettä. No, pannaan loppuviikko lepoa. Mutta pulloon et kyllä koske. No siinähän se Julli on. Mulla on loppuviikko rokulia. Saattaa mennä vielä ensi viikkokin. No joo, eipä siinä sitten. Ilmoitan Himperille. Himperi? No voihan Samperi. Mitähän Mulkvistilla olisi ollut? Ei kun jotain missijuttuja. Maurilla meni jalka ja misseille olisi pitänyt järjestää jotakin saunaa ja avantouintia, shiatsua ja semmoista. Äläpä hötkyile. Mie lähen pokaa töihin. Sullahan on se sairaslomalappukin. Heikö se on se lumelääkärin valelappu? Polje jänkkää. Ha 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 ha!